Eiköhän se ollut siinä. Eiköhän se ollut siinä. Ai. Vittu pojat vähän nauraa. Siellä ne meidän tekilat vittu vaan pöntössä. Voi vittu. Meillä eikä jää saatana, kun teikä oksentaa tuonne pönttöön perkele. Ei muuta kuin loimentavaa, juot suoraan pöntöstä. Ei. Nyt tulee hyvä olo, kun vähän oksentaa. Päästään uudestaan korkkaamaan sitä tekilaa. Mä oon oikein jo tekilaa. Haluaisit säkin vähän? Kyllä vähän. Oliko toi vastaan? Ai. Onko hyvä olo? Ai. Kovassa kunnossa. Mites nyt? Oliko sitä kysyä jotain? Tuo vastaus. Tuo sattuu maahan. Mä ymmärrän, se on mullekin sattuu maahan ihan hirveesti, kun mä nauran sille. Oli kyllä kaikkein vara. Eiköhän tää ollut jo tässä. Vielä vaan kaula. Mulla sattuu maahan. Se on vittuvainen tuo. Okei, vielä tulee. 2 sekuntia enää mahtuu kortille. Mulla mahtuu 8 minuuttia tänne. Vittu tuli maata roikkuu suusta saatana. Ei! Eikö joku oli siinä? Mä uskon, että enää kausta. Niin se on kortti.